Moro! Ja tässä on Johannes. Ja tää on mun ensimmäinen video tällä kanavalla. Ja vähän niinku tosta ruudusta näkyy tuolla taustalla, niin minkälaisia videoita mä teen treidauksien liittyen. Ja ihan minkä takia, niin silloin kun mä itse aloitin noin 1,5 vuotta sitten, niin mä olisin halunnut, että joku olisi tehnyt YouTubeen niin suomeksi kontenttia just treidaukseen liittyen ja just näitä treidauksia haasteita. Tosiaan pääsin tuossa 2023 jälkeen armeijasta ja heti sen jälkeen aloitin sitten suoraan treidaamaan ja tosiaan ihan tähän päivään saakka niin aktiivista treidausta ollut. Ja nyt tuosta alkuvuodesta niin aloitin nyt ihan täyspäiväisesti treidaamaan. Ja en oo ite vielä niin tuottoisa ollut, että tosiaan tässä vähän niinku sen takia mä mietin, että lähden tekemään tää YouTubea vai en. Nyt mä lähdin tekemään ja näyttää teille että mun matkaa. Ja mä koitan olla mahdollisimman aito, että miltä tää treidaaminen näyttää ja kuinka vaikea tää sit oikeesti on. Et mä en oo tosiaan se äijä, joka sanoo teille, että te saatte Lamborghinin vuoden sisään. Tai teette kovia tuottoja niin kuin ihan lyhyessä ajassa. Vaan mä tuun näyttää teille minkälaista on olla aito treidaaja ja sen hyviä ja huonoja puolia. Niin kuin varmaan jokaisessa työssä on sellaisia löytyy. Voidaan aloittaa sillä, että miten mä päädyin treidaajaksi. Tai mitä mä löysin tän vähän niinku työn tai harrastuksen. Et tosiaan mä ite löysin sen siten, että silloin kun pääsin armeijasta oli tammikuu 2024, niin mun kaveri näytti mulle kryptovaluutat. Ja se oli ite niinku lyhytkaupan kryptovaluuttoja. No mä sitten totta kai innostuin, koska mä olin nähnyt netissä varmaan, niin kuin moni teistäkin on nähnyt netissä kaikkia näitä kuvia, kun joku on tienannut isoja summia rahaa. Ja se on yhtäkkiä tehnyt monia tuhansia euroja. Ja sit mä ajattelin, että no, ehkä mä lähden koittaa itekin tätä, että tää näyttää niinku kivalta ja tästä mä voisin tykätä. No mun kaveri tuli sitten näyttää mulle, miten tehdään just niinku kaupat, tai miten sä voit ostaa esimerkiksi longia tai shorttia tohon kryptovaluuttaan. Ja mä käytin sellaista alustaa kuin Mexiitä. Ja no mä tein sitä jonkun parisen kuukautta. Ja tosiaan totta kai mä hurahdin siihen ja totta kai mä hävisin paljon rahaa myös siinä. Niin kuin on nytkin tähänkin mennessä hävinnyt, että on tullut tappioita. Totta kai sitten välillä on ollut sellaisia kuukausia, kun pystyy enemmän olemaan tuottosampi. Mutta treidauksen kuuluu tappiot, ne tulee ihan väistämättä joka ikiselle. Sen jälkeen kun mä olin ne kryptovaluutat aloittanut treidaa siellä Mexiissä, niin siitä pari kuukautta niin mä vähän ajattelin silleen, että aika vaikea tää kryptovaluutta ja mua ehkä ihan niin paljon kiinnostaa tää. Te kokeilee ihan sellaisia valuuttatreidaamista. Ja valuutat mitä mä löysin, niin mulla tuli ihan internetissä vaan vastaan ne. Ja totta kai heti kiinnostuin niistä, koska mä näin, että moni oli alkanut niitä treidaamaan. Lähdin sitten itse kokeilemaan ja niihin sitten heti tykästyin. No se ensimmäinen loppuvuosi sitten, se 2024 meni siten, että mä aika pitkälti swing treidasin ja mä löysin sen, en nyt sano nimeltä kenen löysin netistä, mutta katoin hänen videoita ja tosiaan opettelin swing treidausstrategiana. Ja toki sit mä vähän tosiaan niin, että hypin eri strategioissa aina toisesta toiseen, kun toinen ei toiminut, joka oli sitten aika iso aloittelijavirhe. Mutta tosiaan nyt tässä alkuvuodesta ja vähän tuossa loppuvuoden loppuvaiheessa niin löysin sellaisen strategian kuin breakout treidaaminen. Ja sitä mä oon nyt lähtenyt tekemään ihan hyvällä tuloksella. Ja sitä mä nyt tuun näillä videoilla näyttämään, että miten mä tuottaa niitä treidejä, minkälaista on mun entryt niissä treideissä, minkälainen on mun risk managementti esim. Mitä monta treidiä mä otan päivässä ja minkälaisia kaikki instrumentteja mä treidaan. Mutta tosiaan tää on oikeastaan tällainen aloitusvideo, että aloitan YouTuben ja tuun tekemään tänne kontenttia treidaukseen liittyen. Jos haluat nähdä aitoa treidaukseen liittyvää kontenttia, niin ota ihmeessä kanava seurantaan.